Aito keskustelu suomeksi. Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tänään meillä on ohjelmassa jotain hieman erilaista ja erittäin hyödyllistä. Tässä videossa kuulemme kahden suomalaisen kaveruksen, Matin ja Tepon, rennon keskustelun. Tämä video on suunnattu erityisesti B1- ja B2-tason opiskelijoille. Miksi? Koska Matti ja Teppo puhuvat aitoa suomen puhekieltä. Kuten ehkä jo tiedät, suomalaiset eivät arjessa puhu kirjakieltä. Siksi puhekielen ymmärtäminen on erittäin tärkeää esimerkiksi työpaikalla, suomalaisten ystävien kanssa ja tietysti ykitestissä. Mutta älä huoli, koska tämä on harjoitusvideo, Matti ja Teppo puhuvat tavallista rauhallisemmin ja hitaammin. Näin sinun on paljon helpompi pysyä mukana, vaikka jotkut puhekielen sanat olisivat sinulle uusia. Tänään Matti ja Teppo istuvat Matin kotona ruokapöydässä ja juovat kahvia. He puhuvat etätöistä, työpaikan kiireestä ja stressistä sekä tietysti tulevista kesälomasuunnitelmistaan. Kuuntele keskustelu rauhassa. Jos et ymmärrä aivan kaikkia heti, se ei haittaa. Videon lopussa minä palaan ruudulle ja selitän sinulle 6 erittäin tärkeää puhekielen sanaa ja ilmaisua, joita Matti ja Teppo käyttävät. Oletko valmis? Ota mukava asento, kuppi kahvia tai teetä ja rentoudu. Aloitetaan. Osa 1. Kuulumiset ja etätyö. Matti on kutsunut ystävänsä Tepon luokseen kahville. Matti ja Teppo eivät ole nähneet pitkään aikaan. Moro Teppo! Pitkästä aikaa! Kiva nähdä! Moro moro Matti! Joo, samoin! Sulla onkin hyvin tilaa tässä uudessa kämpässä. Ja tosi hieno sohva muuten. Kiitti. Se on uusi. Mut mites sulla on mennyt? Oot sä tehnyt vielä paljon etätöitä? No, aika lailla 50-50 toimistolla ja etän. Pomo kyllä haluais, että me oltais toimistolla ainakin 3 päivää viikossa. Mut mä oon yrittänyt tehdä enemmän etän. Se säästää niin paljon aikaa, kun ei tarvi istua aamulla ruuhkas. Niinpä. Mä oon ollut kans melkein koko ajan etän. Se on ihan kätevää, mut välillä alkaa vähän ahistaa, kun istuu vaan yksin koton koko päivä. Joo, mä ymmärrän täysin. Alkaa vähän seinät kaatua päälle. Mut onks sulla ollut siellä duunis kova kiire? Ootko joutunut stressaa paljon? On kyllä ollut hirveästi hommia. Se yksi uusi projekti on vienyt tosi paljon aikaa. Mä oon kyllä aika poikki. Onneksi kohton kesäloma. Osa 2. Kesäloma ja lomasuunnitelmat. Niin joo. Eli sulla on lomaa vielä jäljellä. Joo, on. Mulla on koko elokuun lomaa. Entäs sulla? Mitä sä meinaat tehdä lomalla? Mulla on kans 3 viikkoa lomaa elokuussa.
Mä en oo vielä ihan varma, mitä mä teen. Mä varmaan vaan reilaan. Meinaat sä matkustaa jonnekin? No, mä ajattelin lähteä mökille pariksi viikoksi. Sinne Saimaalle, tiedät sä. Siellä on ihana rauhallista. Saunomista, uimista ja grillaamista. Ei mitään se ihmeempää. Toi kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Mun pitäis kans ehkä vuokrata joku mökki viikoksi. Tai sit mä menen käymään Espanjas, jos mä löydän halvat lennot. Ois kiva nähdä vähän aurinkoa, kun tää Suomen alkukesä on ollut aika viileä. Jep, se on totta. Toivottavasti sä löydät halvat lennot tai jonkun hyvän mökin. Mut hei, otat sä lisää kahvia? Osa 3. Kutsu mökille ja aikataulut. Joo, kiitti. Puoli kuppia riittää. Kiitti. Oppa hyvä. Mut hei, mulla tuli yksi juttu mieleen. Jos sä et mene sinne Espanjaan, niin haluut sä tulla käymään siellä mun mökillä joku viikonloppu? Siellä on reilusti tilaa. Oikeesti? Se olis kyllä mahtavaa. Mä en oo käynyt mökillä moneen vuoteen. Onks sul siellä soutuvene? Joo, vanha soutuvene löytyy kyllä. Voidaan mennä kalaa ja lämmittää sauna illalla. Ja tietenkin paistaa makkaraa ja ottaa ihan rennosti. Sellaista perusmökkeilyä. Toiha kuulostaa ihan loistavalta. Kunno irtiotto arjesta. Mun täytyy vaan vähän tsekata kalenteri, että mikä viikonloppu sopis parhaiten. Joo, ei mikään kiire. Laita vaikka viestiä, kun tiedät vähän tarkemmin sun aikataulut. Mulla on koko elokuu lomaa. Jees, tehdään niin. Mä katon kalenteri illalla ja palaa asiaa. Mut hei, kello onkin jo aika paljon. Mun pitää varmaan pikkuhiljaa alkaa tehdä lähtöä. Joo, ymmärrän. Oli kyllä tosi kiva, kun kerkesit tulla käymään. Niin oli. Kiitti vielä kahvista. Mä laitan sulle viestiä, kun mä tiedän mun aikataulut. Moikka! Moikka! Palataan! Sanasto. 6 tärkeää puhekielen sanaa ja ilmaisua tästä videosta. Numero 1. Kämppä. Kun suomalainen puhuu omasta kodistaan tai asunnostaan puhekielellä, hän sanoo hyvin usein kämppä. Esimerkiksi, mä muutan uuteen kämppään ensi viikolla. Sana kämppä on yleinen etenkin pääkaupunkiseudulla, Helsingissä, Vantaalla ja Espoossa. Numero 2. Duuni ja hommat. Duuni tarkoittaa työtä tai työpaikkaa. Hommat tarkoittaa töitä, tehtäviä tai yleisesti asioita, jotka täytyy tehdä.
Kun työt sujuvat hyvin, suomalainen sanoo usein, homma on hanskassa. Tämä tarkoittaa, että kaikki on hallinnassa tai sujuu hyvin. Numero 3. Meinata. Kirjakielellä sanotaan aikoa, mutta puhekielellä lähes kaikki käyttävät verbiä meinata. Esimerkiksi, mitä sä meinaat tehdä tänään? Kysy, mitä sinä aiot tai suunnittelet tekeväsi tänään. Numero 4. Olla poikki. Sana poikki tarkoittaa kirjaimellisesti sitä, että jokin on katki tai 2 osassa, kuten esimerkiksi oksa. Mutta kun ihminen sanoo, mä oon ihan poikki, se tarkoittaa, että hän on fyysisesti tai henkisesti täysin väsynyt ja uupunut. Numero 5. Irtiotto arjesta. Tämä on loistava B2-tason ilmaisu. Kun olet tehnyt paljon töitä ja olet stressaantunut, tarvitset irtioton arjesta. Se tarkoittaa lomaa tai tekemistä, joka auttaa sinua unohtamaan työasiat, kiireen ja arkiset rutiinit täysin. Numero 6. Kiitti. Monissa epävirallisissa tilanteissa suomalainen sanoo kiitti, kun hän haluaa kiittää. Esimerkiksi kun ystäväsi tarjoaa sinulle kahvia, voit sanoa hänelle kiitti. Kiitos tai kiitti-sanojen kanssa käytetään useimmiten mistä-muotoa. Esimerkiksi kiitos kahvista, kiitos ruuasta, kiitos avusta ja niin edelleen. Mahtavaa työtä! Olet nyt kuunnellut aitoa suomen puhekieltä. Se ei ole aluksi helppoa, mutta olet ottanut ison askeleen kohti sujuvampaa suomen kielen ymmärtämistä. Jos haluat opiskella tämän koko keskustelun rauhassa, suosittelen ladata tämän videon PDF-opiskeluoppaan videon kuvauksen linkistä. Kerro minulle kommenteissa, mitä sinä meinaat tehdä kesälomalla. Kiitos, että opiskelet suomea kanssani. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!